Kyllä kuulkaa katsojat, se on just semmonen homma, että vihdoinkin tämä Uuno Turhapuron yöjännäri on julkaistu 4K Ultra HD:na Second Sightin toimesta tuolla UK:ssa. Ja tässä videossa kerron, että onko tämä Reanimator-elokuva semmonen, mikä kannattaa hommata ja mistä tämä elokuva ylipäänsä kertoo ja mikä tämä legacy on ja kaikki nää. Mutta sitä ennen selvitetään yksi asia, eli minkä takia mä sanon, että tää on Uuno Turhapuron yöjännäri, koska elokuvassa Helsingin herra Uuno Turhapuro sitten yöllä katselee televisiota, mustavalkoista matkatelevisioa ja syö sipsiä, taffelsipsejä ja sitten se Tuura tulee siihen kysyä, että mitä tää tapahtuu, niin se sanoo, hiljaa, mä katselen yöjännäriä ja televisiosta selvästi voi nähdä, että siellä pyörii nimenomaan Reanimator-elokuva vuodelta 1986 ja sen on ohjannut semmonen ukko kuin Stuart Gordon ja tämähän oli Stuart Gordonin ensimmäinen elokuva, ei paitsi Stuart Gordonin ensimmäinen elokuva, vaan myös tuottaja Brian Yuzna'n ensimmäinen elokuva sitten, että siitä alkoi pitkä kyllä tämmönen ura sitten, varsinkin Brian Yuznalla ja tämähän elokuva sitten on aika kulttiklassikon maineessa kyllä. Ja tän on nähnyt joskus, tiedätkö, niin ihan killinä. Joskus Ossilla silloin saatiin katsottua tää. Se oli joku kopio. Mietin, että oi saakeli, että tämmöisiäkin elokuvia on tehty, että niin kuin, miksei Suomessa näe näitä. No, siihen on kyllä ihan hyvä syy kyllä, mistä varmaan keskustellaan tässä kohta kyllä. Mutta kyllähän tää Suomessa on sitten julkaistu Another World Entertainmentin toimesta DVD:nä ja tässä on tää 2 diskin Special Edition, on Suomi-kannet kyllä, niin löytyy siitä kyllä ihan hyvä versio tässäkin on kyllä katseltavissa ja paljon extroja ja sen semmoista kyllä, mutta ei me DVD:stä tänään puhutaan justiin tästä 4K Ultra HD:sta. Mutta elokuvahan siis perustuu H.P. Lovecraftin saman nimiseen kirjaan. Tässä oli Herbert West Reanimator sitten, eli H.P. Lovecraft varmaan nyt ei kauheasti esittelyä kaipaa, mutta se on tämmönen pulp-kirjailija 1900-luvun alusta sitten, joka teki jonkun verran lyhyitä, mutta siis tämmöisiä niin kuin mieleenpainuvia teoksia. Mä en ole ikinä elämässäni lukenut yhtään H.P. Lovecraftin kirjaa, mutta olen nähnyt varmaan kaikki nämä elokuvat, mitä niistä on, minkä perusteella, tai elokuvat, joka perustuu hänen tuotantoihinsa sitten, että en voi mitenkään kyllä sanoa, että olisin Lovecraft connoisseur tietäjä tai mitään semmoinen, mutta tietäkää se, että siis se on hyvin suosittu kulttikirjailija kyllä ja varmaan useimmat teistä tämän asian kyllä tietääkin siitä sitten, mutta tää on varmaankin paras näistä H.P. Lovecraft-filmatisoinnista. Tosiaan en ole lukenut tätä alkuperäistä teosta, mutta näin mä ymmärsin tästä extroista, mitkä katsoin kaikki, että tämä elokuva, about se ensimmäinen kohtaus, mikä tässä on, niin about se novelli on siinä. Eli Herbert West on tämmönen tohtorismies sitten, joka on kehittänyt tämmöisen seerumin sitten, millä pystyy palauttamaan kuolleet eloon. Ainoa ongelma siinä vaan on se, että tämä seerumi ei ole kovin stabiilia, että se joko räjäyttää nämä ruumiit palasiksi tai sitten voi olla, tai ainakin lopputuloksena on se, että tämä henkilö, joka herää sitten kuolleista, on täysin tämmöinen aivokuollut ja väkivaltainen psykopaatti. Toisin sanoen vähän niin kuin zombie. Semmoinen zombie, millä on hirveästi voimaa ja semmoista niin kuin, väkivaltaista raivoa kyllä. Niin, sitten tämä Herbert West, mikä sitten avauskohtauksessa ruiskuttaa tätä myrkkyä sitten, tätä ainetta sitten toiseen kollegaansa, niin sen silmät räjähtää sen kollega ja se tapahtuu Itävallassa ja sitten se Herbert West sitten lähtee sitä Itävallasta sitten USAhan ja kirjautuu tämmöiseen yliopistoon sitten, missä hän aikoo jatkaa kokeitaan. Siellä yliopistossa sitten on tämmöinen Dan ja Megan pariskunta sitten, joka asuu tämmöisessä asuntolassa siinä, tai Dan asuu siinä ja se vuokraa sitä kämppäänsä sitten ja tämä Herbert West astuu sinne muuttaa sinne asumaan sitten ja samaan aikaan sitten siellä on tämä Carl Hill-niminen tämmönen kilpaileva tohtori, joka on keksinyt tämmöisen telepaattisen mielenhallinnan sitten, että sillä pystyy jotenkin niin kuin hypnotisoimaan ihmisiä tai siis niin kuin ohjaamaan ihmisiä tällainen. Se liittyy tähän juoneen sitten myöhemmin
kiinteästi. Mutta Herbert West aloittaa kokeensa siellä ja ensin testaa tähän kissaan, joka kuolee mysteerisissä merkeissä sitten. Ja kissahan elää sitten, mutta se joudutaan sitten lopettamaan varsin brutaalisti siinä sitten. Ja tämä nyt ei kauhean hyvin mene sitten tähän Meganiin sitten, koska se oli hänen kissansa ja Herbert West joutuu lähteen sieltä. Mutta eräänten juonenkäänteiden johdosta sitten tämä Herbert West päätyy sitten ruiskuttamaan tätä tähän koulun dekaaniin, eli johtajaan sitten, ja siitähän sitten alkaa siellä koulun ruumishuoneella sitten tämmöinen verilöyly sitten, joka on kyllä ikimuistettava niin kuin tässä 80-luvun elokuvakaanonissa, kyllä. Joo, ei tää syyttä ole tämmönen kulttimainetta nauttiva teos, koska niin kuin sanottu, killinä tää oli tosi kovaa materiaalia silloin, kun tätä pyöri leikkaamatonta kasettia sitten, että oliko se joku kreikkalainen kasetti, hollantilainen kasetti, mikä meillä pyöri. Ja siis oli niinku just uskomattomia nämä tosi halvalla tehdyt, mutta vakuuttavan näköiset tehosteet nämä, missä niinku ruumiit herää henkiin ja myöskin niinku heidän sisälmykset hyppää ulos ja yhtä ruumista niinku vedetään sitten luusahalla vedetään sieltä selästä läpi, niin se saha tulee rinnasta ulos ja sitten kaikkea pää hakataan irti ja se lentää poikki. Ja kaikki ehkä muistaa, elokuvan nähneet henkilöt muistaa sen kohtauksen ja yleensäkin se on aina mikä tästä mainitaan se, että tässähän on se juoni, että myöskin tämä eräs hahmoista sitten herää zombina, mutta se pystyy ajattelemaan ja sen pää on irti. Ja se vangitsee sitten tämän Megan ja sitten tulee tämä pahamainen kohtaus, missä sitten tämä irtopää nuolee sitten tätä Meganin alapäätä sieltä sitten, että head giving head kohtaus ja tässä yhteydessä voi hyvä mainita se, että justiin tämä näyttelijä, joka sitä näyttelee, mikä antaa suuhoitoa sitten irtopäänä, niin sen vaimo kuulemma oli ollut siellä katsomassa heidän kanssaan tätä ensi-illassa ja sitten se oli katsonut sitä kohtausta ja sanonut, että how could you, ja lähtenyt menee ja kuulemma ero tuli vähän aikaa sen jälkeen siitä sitten, että ei kannata tommosia näytellä sitten, jos on herkkämielinen vaimo siinä sitten jo. Joo. Hyvät tehosteet, kaiken kaikkiaan niin kuin tykättävät hahmot tässä. Barbara Crampton näyttelee tätä Megania. Tämä Dania näyttelee semmoinen ukkeli kuin Bruce Abbott. Se nyt ei ole näistä niin kauhean tuttu, mutta ehdottomasti shown varastaa sekä tämä David Gale, joka näyttelee tätä pahistohtoria, mutta myös sitten Herbert Westia näyttänä Jeffrey Combs, joka mun tietääkseni ei ollut tätä ennen kauheasti vielä leffoissa ollut, eikä ollut kukaan muukaan sitten, että vaikka ei nyt ihan ensimmäinen rooli ollut, niin oli kuitenkin niin kuin ihan keltanokki ja kaikki. Ja niin kuin sanottu, tämä oli Stuart Gordonin ensimmäinen ohjaustyö, ja tämä Stuart Gordon oli tehnyt semmoista jotain reality theater-nimistä teatterituotantoa, ja siitä se oli bongattu, että hei, haluatko sä tulla tekemään leffaa? Ja kyllähän se oli halunnut tulla tekemään leffaa. Ja loppu on historia, että yllättävän hyvin tämä niin kuin siirtyminen Stuart Gordonilta kävi niin kuin teatteriohjaajasta sitten tähän elokuvaohjaajaksi siinä sitten. Ja Stuart Gordonihan on tehnyt sitten muun muassa Dolls-elokuvan ja From Beyond-elokuvan tietysti ja sitten myöskin ton Robot Joxin ja Christopher Lambertin, entisen Pertin tulevan expertin, niin sen elokuvan Fortress. Mutta ei kauhean montaa muuta elokuvaa sitten, että aika lyhyeksi sen ura jäi. Kyllä tavallaan Stuart Gordonilla on tiettyä näkemystä ja semmoista niin kuin mustaa huumoria, ymmärrystä mustalle huumorille ja myöskin niin kuin tämmöiselle niin kuin omintakeiselle niin kuin elokuvakerronnalle sitten, että ei tämä nyt mikään taideelokuva, mutta siis kuitenkin tässä on mielenkiintoisia ideoita paljon ja niin kuin hyvin, siis niin kuin ihan esikoisohjaukseksi tämä on uskomattoman hyvin onnistunut elokuva kyllä mun mielestä kyllä, että siitä ei pääse kyllä varmaan yhtään mihinkään sitten. Joo, kyllä täytyy ehkä antaa vähän risujakin tästä, että tämähän on nyt tosi halvalla tehty elokuva, että oliko se nyt 500 000 vaan se budjetti, eikä siinä mitään, ei se ole leffan vika. Mutta tässä on tietty vähän tämmöinen kotikutoisuus, tämmöinen Richard Band-tyylinen halpis meininki tässä koko ajan ja
ei Richard Band, vaan sitten toi Brian Yuzna-tyylinen halpis. Ja tämmönen Brian Yuzna-tyylinen body horror meininki, mikä mä en oikein pysty pistämään sormeeni, että mikä siinä vähän silittää mua vastakarvaa. Mä tiedän, että on paljon ihmisiä, jotka tykkää siitä, mutta mun mielestä tää on niin jotenkin, ehkä se on se, että mun mielestä niin tää Brian Yuzna-estetiikka niin osui kerralla heti nappiin, ja se on niin pyrkinyt mun mielestä niin seuraavissa filmeissä niin saavuttaa samaa, mutta ei mun mielestä ikinä ole niin yltänyt tähän Reanimator-sfääreihin kyllä. Ja sit budjetin pienuus voi olla joskus myös niin semmoinen ihan niin positiivinenkin asia, mutta mun mielestä tässä se ei ole positiivinen asia. Jos verrataan vaikka Evil Deadiin, siinä se on niin positiivinen asia, mutta ei välttämättä ehkä tästä. Mä tiedän, että tämä on vähän ehkä niin nitpicking ja tällainen. Tämä on klassikkoelokuva, en mä sitä kiistä. Ja musiikki myös on tosi hyvä. Siis hauska tämmönen vähän niin kuin hassutteluversio Psykon teemasta, mikä tässä soi kyllä. Mutta niin kuin, haluan vaan niin kuin mainita myös tämän pienen yksityiskohdan tässä. Mä annan tälle itse elokuvalle kyllä mä tälle 4 tähteä annan, että tää on aina lämmin elokuva niin kuin uudelleen katsoo, ja tää on hirveän nostalginen mulle kyllä, mutta on tää ehkä vähän aika syönyt kyllä tehoja, ettei tää nyt ole, mun mielestä tää ei pidä niin hyvin niin kuin teeksää puoliaan, jos vertaa samana vuonna tulleeseen Day of the Deadiin, mikä mun mielestä edelleenkin on 10 kamaa, tai jos vertaa vaikkapa edellisenä vuonna tulleeseen Return of the Living Deadiin, jos puhutaan zombiaiheessa, niin kyllä mun mielestä nämä 2 on parempia kuin tää. Ja tää on ollut joskus ihan yhtä hyvä, mutta ei, mun mielestä ehkä se ei enää pidä niin hyvin sitä piirtaansa tällä, mutta se on vain minun mielipide. 4 tähteä ei kuitenkaan mun mielestä ole mikään huono arvosana kyllä yhtään, ja nyt sitten Jumalan kautta näytetään nyt mitä täällä kaikkea on tässä boksissa sitten, kun tää on kuitenkin tämmönen 4K-arvostelu. Eli aikaisemmin mulla tosiaan ei ollut mitään, ei edes VHS-versio ollut tästä, ainoa vaan mikä mulla oli oli toi sinänsä ihan ok Another World Entertainmentin DVD, ja nythän tässä on sitten tämmönen hirveä opus, tämmönen montako sivua tässä nyt oli, 115 sivua tämmönen kirja, missä on esseitä. Niitä on kaiken kaikkiaan 8 kappaletta esseitä, sitten 8 kappaletta esseitä. Valitettavasti en nyt näistä ole lukenut yhtäkään kyllä, että tää on hirveä urakka, kun tätä alkaa selaamaan, mutta Second Sight on tunnettu siitä, että kun ne tekee vihon, niin ne tekee kyllä vimpan päälle vihon sitten, että nämä ei ole enää vihkoja, vaan nämä on ihan aitoja kirjaksia. Mutta tämä aivan varmasti mä tuun joku kerta lukemaan tämän. Tämä on lupaus kyllä, mutta onhan mulla tässä kyllä koko loppuelämä aikaa se toteuttaa sitten. Sen lisäksi täällä oli kuitti, paljonko mä maksoin tästä, ja tilasin tämän samaan aikaan yhdessä Possession 4K ja Nice Guys Limited Editionetten kanssa, niin tämä maksoi, ei tässä olekaan hintaa erikseen, mutta anyways, samassa paketissa tuli, ja oliko tämä sitten, mun mielestä nämä on 60 nämä tämän tyyliset paketit sitten, että ei se sinänsä ole kyllä yhtään huono. Katsotaan vielä sitten nämä lobby guardsit, mitä tässä on, tai Second Sight aina pistää näihin limitedeihin, pitää tämmöisiä jotain kortteja, mikä sinänsä ihan hienoa. Täytyy kyllä antaa respektit, että ne jaksaa tehdä niin kuin näin monta eri niin kuin graafista tyyliä, että mulla ei aavistustakaan kauanko kestää tehdä tämmönen niin kuin maalaus sitten, että näin ei todellakaan millään AI:lla tehty, että kyllä siinä jollain on kestänyt hetki näitä viritellä, ja sitten ne on valinnut sitten näistä tämän kuvan sitten tähän kanteen kyllä, vai oliko ne siellä muuallakin sitten kyllä, no mutta kuitenkin yksi vielä siitä, sellainen on tossa, niin näin. Ja sitten tässä on tietysti tämä itse levy, ja tässähän on näitä muuten eri graafisia tyylejä sitten, että ihme kun tästä ei tainnut olla tätä kuvaa, mutta siellä tommonen sillä puolella, ja sitten on levyt on tässä, ja sitten tietysti itse levyt on tärkeä, elikkä nämä mun mielestä oli ihan identtiset, tämä levy 1, eli Ultra HD, ja sitten levy 2, eli Blu-ray. Sama sisältö molemmissa, ja myös se on kiva mun mielestä, että tällä 4K Ultra HD:lla on myös nämä kaikki ekstrat, mitä on toisellakin levyllä. Se on mun mielestä se, että toi
Se on aika harvinaista, niin kuin monesti on sillä, että leffa on 4K:lla ja sitten on Blu-raylla on leffa sekä extrat, että onhan siinä vähän enemmän tekemistä. Mä en oikein jaksa uskoa, että se on niin kuin bitrate-ongelma, että kunhan noihän helvetin isoja voi olla noin 4K parhaimmillaan, että en mä usko, että se extrat vie niin paljon, että se olisi sellainen, että se niin jotenkin kannattaisi tehdä, niin, mutta okei, en mä ole tehnyt ikinä 4K-leffaa, niin en mä osaa sanoa, mikä se ero on. Sitten oli vielä 3. diski täällä, ja tässähän oli Blu-ray sitten tästä niin sanotusta Integral-kutista, eli nyt päästään mielenkiintoiseen asiaan. Eli aikanaan kun Reanimator julkaistiin, niin se oli kyllä hieno juttu, että ne ei niin kuin edes yrittänyt saada R-ratingia tällä. Että tämä julkaistiin unratedinä, mikä on hieno käden nosto sitten levittäjän suunnalta. Eli ilman ikärajaa, eli kuka tahansa periaatteessa pystyy meneen kattoon tätä, jos se on vaikka pyöri jossain elokuvateatterissa. Että niin kuin, sama juttu mikä oli Day of the Deadissä. Mutta miinuksena on se, että jos sulla ei ole R-ratingia, niin silloin sä et pysty niin kun mainostaa sitä kauhean hyvin sitten missään lehdissä ja tällä, että siinä oli tietyt rajoitukset sitten. Ja myös toi Evil Dead 2 ja Evil Dead 1, mutta puhutaan Evil Dead 2, se oli myös julkaistu unratedina ja se oli poikkeuksellisesti sen takia, koska se oli ison studion tuottama, Dino De Laurentiiksen ton Laurentiis-filmin tuottama, niin sehän Laurentiis-film kuului kuitenkin MPAAhan, niin se oli niin kuin järjestön vastaista julkaista unratedina mitään filmiä niin kuin MPAAn ohi, mutta ne teki sillä, että se oli se ulkoistettu se USA-levitys semmoiselle sitä varten tehdylle firmalle kuin Rosebud. Ja se ei kuulunut MPA:aan, niin se pystyttiin levittämään unratedina sen takia siinä sitten, mutta tämmönen pieni tarina tähän. Mutta hieno juttu, että tämä on unrated alun perin julkaistu, mutta siitä tehtiin sitten kuitenkin niinku sitten toi semmoinen tosi pahasti leikelty versio televisioesitystä varten sitten, kun sitä jouduttiin leikkaamaan niin paljon sitten, kun siinä ei saanut nähdä niinku ollenkaan verta. Itse olisi hauska nähdä kyllä se telkkariversio. Niin siis sitä leikattua matskua leikattiin korvaamaan sitten niin kuin näitä poistettuja kohtauksia. Eli oliko se nyt niin, että alun perin tämä leikkaamaton versio, tai siis alun perin niin kuin tämä työprintti oli niin kuin reilusti yli 2-tuntinen, ehkä jopa 2,5-tuntinen. Taisi olla 140 minuuttia se täsmällinen pituus. Mutta sitten sitä lyhennettiin ja lopulta päästiin siihen theatrical cuttiin niin kuin 85 minuuttia, mikä on minun mielestä se ainoa oikea versio. Niin, mutta sitten siihen telkkariversioon tosiaan lisättiin näitä tämmöisiä diibadaaba-kohtauksia. Mä kerron kohta, mitä siinä on. Niin, ja sitten tämä Integral-versio yhdistää sitten tämän unrated-versio ja sitten nämä diibadaaba-kohtaukset. Sitten se on 104-minuuttinen se mun mielestä se Integral-versio. Eli about 20 minuuttia pidempi sitten kuin tämä theatrical cut. Ja sen pystyy tosiaan katsomaan tästä. Mutta keskeisintä mitä siinä on, niin kun, siis siinä ei mitään oleellista. Siinä on pelkkää puhetta. Se on enemmän tätä niin kun, tämän pariskunnan jutustelua. Mutta se mikä on mielenkiintoinen, kokonaan tästä poistettu theatrical cutista, se semmoinen niin kuin tämä pahistohtorin se semmoinen taito, että se pystyy hypnotisoimaan ihmisiä. Se on jännä, kun sen tietää, niin jännä, kun sitä katsoo sitä tavallista versio, niin sitä huomaa, että niin tästä niin kuin ovelasti puuttuu välistä tämä kohta. Se alkaa muun muassa siinä, kun ne on jossain illallisessa siinä, niin siinä teatteriversiossa ei ole mitään viittausta hypnoosiin, mutta siinä se alkaa hypnotisoimaan sitä tohtori, sitä koulujohtajaa, että etkö sinä haluakin, että tämä jätkä lähtee vittuun täältä koulusta, koska hän vikittelee sinun tytärtäsi. Niin kuin just tällainen. Niin kuin se. Ja siis se on monta kertaa myöhemminkin siinä. Ja tämä vähän niin kuin selittää sitä, että minkä takia sillä on sitten niin kuin tämä tämmöinen laite, millä pystytään niitä zombeja ohjaamaan siinä sitten myöhemmässä vaiheessa. Että se on niin kuin paremmin esillä siinä. Ja myöskin siinä kohtauksessa, missä pää hakataan irti siellä lapiolla, niin siinä on siinä myös iso pätkä puuttuu siitä, kun se sanoo, teatteriversiossa se vaan sanoo, että sinä annat minulle tutkimusaineistosi, se sanoo Herbert Westille. Niin
se mitä sitä puuttuu, niin se alkaa niinku, sinä annat minulle. Ja sitten se Herbert West on niinku hypnotisoitu ja sitten se menee hakemaan ne paperit siitä tällä ja sen jälkeen se jotenkin virkoo siitä ja sitten ottaa sen lapio. Näin. Mutta se on niinku paljon pidempi se kohtaus ilman sitä hypnoosihommaa. Tai ei kun se hypnoosihomman kanssa sitten. Semmoista on tässä, mutta niin kuin sanottu, niin en mä nyt välttämättä suosittele nyt kamalasti tätä Integral-versio. Mä en siis kattonut sitä, mä katsoin nämä Extended Skenes kyllä sitten, mitkä itse asiassa on tässä, jopa tässä DVD-lläkin sitten, että jos sua kiinnostaa se, niin ne pystyy näkemään tästä DVDltä jo kyllä nämä poistetut kohtaukset, jos se ihan väärin on kyllä. Vai onko tässä oikeastaan? Tässä lukee ainakin Extended Skenes, joten mä oletan, että se on tässä kyllä. Ja se toinen Extended Skene, Deleted Skene, mikä tässä oli, mitä ei ole siinä vissiin siinä Integral-versiossakaan, on se poistettu painajaiskohtaus, missä Barbara Crampton näkyy tissit paljon jälleen kerran ja sitä on niin kuin siinä leikkauspöydällä, se herää kiljue ja jotain tällainen zombina siinä. Se on ihan kiva kohtaus kyllä. Barbara Crampton on kyllä niin kuin söpö ja ihana. Kyllä ja se pitää sanoa, että toihan on Barbara Crampton näkyy tässä muutenkin aika monta kertaa nakuna, ettei se varsinaisesti niin kuin ole mitään sellaista uutta kyllä, mitä olisi näytetty kyllä. Vai näkyyköhän se vähän Bill Hardia? En mä muista nyt ulkoa, mutta sen selviää sitä, kun katselee sen kyseisen kohtauksen. Muutenkin tässä oli kyllä tosi hyvät ekstrat, kattavat ekstrat. Ensinnäkin olin iloinen siitä, että tässä oli Stuart Gordonihan on siis pois mennyt. Siitä en ollut iloinen, mutta oli Brian Yuznan ja sitten Jeffrey Combsin ja sitten tuon haastattelu tuon tietysti toi nyt unohdin taas sen nimen sitten, toi Barbara Crampton, niin tässä on semmoinen pitkä paneelikeskustelu sitten heidän välillään, että muistelee miten se elokuvan kuvauksissa oli ja tosiaan, että ei ollut mitään herkkua ja ei mikään kauhean hyvät olosuhteet välttämättä siinä, koska se oli low budget elokuva ja myöskin sitten on Stuart Gordonin haastattelu ja Brian Yuznan yhteiskeskustelu on siinä vähän aikaisemmin kuvattu, koska tosiaan hän heitti veivinsä sitten 10 vuotta sitten jotain semmoista. Ja sitten oli mielenkiintoinen tämmöinen Cosmic Horror of H.P. Lovecraft. Se oli semmoinen videoessay, missä yllättävän pitkä ja siellä oli mielenkiintoisia pätkiä kaikista näistä Lovecraft-innottamista elokuvista. Ehkä vähän niin kuin, tiedätkö, stretching se, että onko Alien esimerkiksi, tiedätkö, Lovecraftin innoittama. No ehkä tavallaan tietyssä mielessä kyllä ehkä on, mutta niin tämä oli mielenkiintoinen dokumentti kyllä kaiken kaikkiaan. Lisäksi tässä oli kaikkein pienempää haastattelua kyllä. Sitten tässä oli toi musiikintekijä Richard Bandin haastattelu. Hän olisi kuulemma halunnut lisätä lopputeksteihin pahoittelut Bernard Herrmannin perikunnalle, koska hän vähän plagioi, tai teki kunnianosoituksen tuohon Psykolle ja teki siitä vähän sellaisen diskoversion siitä. Se on ihan hauska juttu. Ja sitten oli myös Dennis Paulin, eli käsikirjoittajan haastattelua ja tämmöistä. Että kyllä tässä on todella paljon matskua, siis enemmän kuin tarpeeksi, ainakin 6 tuntia matskua, mitä mä nyt tässä äkkiä laskin. Enkä mä edes laskenut mitään kommenttiraitoja. Että kyllä siihen 60 saa todellakin paljon rahoilleen vastinetta tästä Bad Boysta sitten, mutta kyllä mä sanon, että Second Sight on kyllä aikamoinen kingi kyllä näiden limited editionin julkaisuiden kanssa kyllä, ja niillä on hyviä leffoja. Esimerkiksi just tuli viime keväänä, kun tuli Cronenbergin, tuli Brood ja sitten toi Brood ja toi Scannersi tuli 4K:nä molemmat ja sitten tuli se tosiaan Nice Guys ja sitten Possession, että ne ei kauhean montaa filmiä pistä tällä special edition vuodessa pihalle, mutta kun ne pistää, niin ne on kyllä aika samperi hyviä. Joten kerro, onko sulla tää Reanimator ja kerro mulle mielipiteet Reanimator elokuvasta. Ja jos sulle tulee mieleen jotain videotarppeja, semmosia elokuvia, mistä sä haluaisit, että mä teen tämmöisen 4K-essee-arvostelun, niin, kerro ihmeessä sekin tuolla kommenteissa sitten jo. Minä kiitän, että jaksoit katsella tämän videon jälleen kerran ja nyt menehän katsomaan joku hyvä filmi, kenties vaikka Reanimator.